ja vielä kerran oikein lämpimästi tervetuloa kaikille tähän Espoon yleiskaavan 2060 infotilaisuuteen. Tämä tilaisuus on tosiaan tarkoitettu espoolaisille asukkaille, mutta myös muille toimijoille. Ja tänään katsotaan vähän, että missä yleiskaavan kanssa ollaan menossa ja mitä yleiskaavoituksessa on tarkoitus tehdä. Meillä on tänään sellainen ohjelma, että käydään tosiaan yleiskaavan esittelyä läpi, mutta sitten meillä on myös kysymyksiä yleiskaavoitukseen liittyen teille ja pääsette myös sinne chat-kenttään sitten esittämään omia kysymyksiä. Mutta ennen kuin me mennään pidemmälle, niin meitä on täällä linjojen päässä myös aika iso porukka meidän yleiskaavoituksesta mukana, niin toivon, että nyt kaikki yleiskaavoituksen väki avaatte kameran, niin saadaan näkyviin, että ketä kaikkia meitä on täällä linjoilla. Ja mä tästä nopeasti teidät esittelen. Hyvä. Eli meillä on, ja vilkuttakaa tosiaan siinä vaiheessa, kun kuulette nimenne. Meillä on yleiskaavapäällikkö Essi Leino siellä linjoilla. Ja sitten on mun kollegani suunnittelupäälliköt Sakari Jäppinen, Asta Tirkkonen ja Paula Kuusisto-Juurt. Ja lisäksi yleiskaava-arkkitehti Ville Ruokosenmäki ja tutkija Laura Malmgrönroos. Ja lisäksi meidän viestinnästä ja vuorovaikutuksesta on tosiaan Mervi Romppanen, joka tässä jo äsken näkyykin, ja lisäksi Susanna Nurmi vetää meille Mentimeter-kyselyitä. Ja olisikohan se nyt niin tässä vaiheessa, että Susanna kerrot vielä ennen varsinaiseen ohjelmaan siirtymistä Mentimeterin käytöstä. Ja sitten sen jälkeen päästetään yleiskaavapäällikkö Essi Leino ääneen. Joo, kiitos Elina. Olen valmistellut tähän yleiskaavan 2060 tavoitteisiin liittyen pienen mentikyselyn, johon te kaikki voitte osallistua. Mä laitan tuonne chattiin tiedot, minkä avulla pääsette kirjautumaan sen kyselyn pariin. En vielä tässä vilauta tai jaa sitä kyselynäkymää, mutta kaikki pääsette näiden ohjeiden avulla sinne, mitkä mä ihan tuosta noin laitan tulemaan. Eli siellä kysellään yleiskaavan noista kaikista 3 tavoitteesta ja niihin pääsee nyt jo vastaamaan, mutta suosittelen kuulemaan, kun Essi myöhemmin vielä omassa esityksessään niistä kertoo vähän paremmin, niin sen esityksen pohjalta vastaaminen myös sujuu varmasti helpommin. Käydään läpi niitä sitten myöhemmin tämän tilaisuuden aikana, mitä olette vastailleet. Hyvä, kiitos Susanna. Ja nyt pidemmittä puheitta päästetään Essi vuoroon. Ole hyvä. Kiitos. Mä avaan täältä esityksen, niin ihan pieni hetki. No niin, nyt varmasti näkyy kaikille. Eli oikein hyvää iltapäivää minun puolesta vielä. Ja tosiaankin niin nyt on tarkoitus tutustua vähän, missä yleiskaavan valmistelu tällä hetkellä etenee, mutta ensiksi palautellaan vähän mieliin, että mistä yleiskaavasta ylipäätään on kyse ja mihin Espoo tarvitsee tätä uutta yleiskaavaa. Ja loppupuolella niin käydään tosiaankin läpi näitä yleiskaavan uusia tavoitteita ja sitten vielä sen jatkeeksi, että miten tähän yleiskaavaprosessiin voi tosiaankin asukkaatkin niin osallistua. Mikä yleiskaava on suunnitelmana? Yleiskaava on pitkän aikavälin yleispiirteinen aluevaraussuunnitelma maankäytöstä ja liikenteestä kaupungin osalta ja tällä suunnitelmalla katsotaan pidemmälle aikavälillä Espoon kehittymisen mahdollisuuksia ja sovitaan kasvun suunnista ja painotuksista kaupungin eri toimintojen osalta. Eli yleiskaavassa aluevarausten osalta niin osoitetaan kaupungin tärkeät toiminnot asumisen rinnalla, myöskin palveluita, työpaikat ja
keskeiset virkistysalueet. Yleiskaava on osa maankäyttö- ja rakennuslain mukaista alueiden käytön suunnittelujärjestelmää ja tämä kuva tässä näyttää tämän järjestelmän pääpiirteet. Meillä on valtakunnalliset alueiden käyttötavoitteet, jotka ohjaa koko tätä suunnittelujärjestelmää ja yleiskaava sijoittuu tässä järjestelmässä niin maakuntakaavan ja asemakaavan välillä. Ja yleiskaavatyötä ohjaakin maankäyttö- ja rakennuslain puitteissa niin nämä järjestelmän eri osat. Laista saadaan suoraan jo yleiskaavan sisältövaatimukset, joissa korostuu kaupunkirakenteen eri toimintojen turvaaminen ja yhteensovittaminen. Siellä on yhdyskuntarakenteen toimivuus, muun muassa asumisen tarpeet ja elinkeinoelämän toimintaedellytykset yhteensovitettavina. Ja tosiaankin niin meillä on nämä valtakunnalliset alueiden käyttötavoitteet, joissa sitten Suomen sitoutuminen eri maailmanlaajuisiinkin sopimuksiin niin välitetään koko tähän järjestelmään. Maakuntakaavoista meillä Uudellamaalla on Uusimaa-kaava 2050, joka kaavana ohjaa tätä kaupunkitasosta suunnittelua ja yleiskaavoitusta. Lain lisäksi niin meillä on myöskin kaupungin strategia, joka antaa lähtökohtia yleiskaavan ja maankäytön suunnitteluun. Meillä on Espoo-tarina, joka ohjaa hyvin keskeisesti niin myöskin yleiskaavoitusta. Lisäksi meillä on muita lakia ja strategioita, jotka välittyy maankäytön suunnittelun ohjaukseen. Tässä suunnittelujärjestelmässä niin yleiskaavan tosi tärkeä rooli on ohjata nimenomaan asemakaavoitusta. Suoraan yleiskaavan pohjalta niin pääasiassa ei tehdä rakentamiseen liittyviä ratkaisuja, mutta nämä toimintojen sijoittuminen ja tämä iso kuva niin antaa suuntaviivat sitten tälle tarkemmalle suunnittelutasolle. Ja meillä asemakaavoitus käynnistyy, jos maanomistaja tekee aloitteen. No, mistä sitten yleiskaava koostuu? Meillä on asiakirjoja, jotka on osa yleiskaavaa. Meillä on kaavakartta ja siinä merkinnät ja niitä täydentävät määräykset. Tämä on se oikeusvaikutuksellinen osuus yleiskaavasta ja sitä täydentää sitten yleiskaavaselostus. Siinä kuvataan suunnitelman lähtökohtia, sisältöä ja keskeiset vaikutukset. Ja yleiskaavatyön yhteydessä tehdään erilaisia suunnitelmia ja selvityksiä, jotka sitten välittyy tähän yleiskaavaratkaisuun. Nämä aineistot löytyy kaavan nettisivuilta meillä ja pääasiassa näitä siirretään tänne verkkosivuille sitä mukaan, kun yleiskaavatyö etenee. Tärkeitä tämmöisiä kulminaatiopisteitä on, kun päätöksenteko on mukana kaavan eri vaiheiden eteenpäin viemisessä. No miksi sitten Espoo tarvitsee uuden yleiskaavan? Espoo kasvaa pääkaupunkiseudulla kaupungistumisen myötä. Kaupungistuminen on globaali ilmiö ja täällä pääkaupunkiseudulla niin tämä trendi on jatkunut jo vuosikymmeniä. Tässä näkyy Espoon kasvun käyrä vuosikymmenittäin ja tosiaankin tämä kasvuvauhti on ollut sellaista noin 4000 asukasta vuodessa ja viimeisen 10 vuoden aikana tämä kasvu on nopeutunut. Eli jatkossakin niin yleiskaavoilla tulee varautua tähän kasvuun, mutta toisaalta meidän tulee myöskin varmistaa, että meidän kaupungin muut toiminnot ja toiminnallisuus ylipäätään niin on kasvun myötä myös hallittavissa. Yleiskaava tukee kaupungin kestävää kehitystä. Yleiskaavalla voidaan katsoa pitkällä aikavälillä kaupungin tulevaisuuden näkymiä ja keskustella ja sopia kaupungin kehityksen suunnasta ja periaatteista. Tällä tavoin voimme vastata muutospaineisiin ja myöskin ohjata muutosta. Meillä yleiskaavan myötä niin ennakoidaan, varaudutaan ja vaikutetaan tulevaisuuteen.
yksiä isoja kysymyksiä on muun muassa ilmastonmuutokseen sopeutuminen ja sen haasteisiin vastaaminen. Meillä on tällä hetkellä niin yleiskaavoista useita eri alueita koskevia suunnitelmia. Ja tällä hetkellä niin tässä uudessa yleiskaavatyössä erityisesti on tunnistettu Espoon eteläosien yleiskaavan vanhentuneisuus ja päivitystarpeet. Ja tässä yleiskaavatyössä niin nämä eri kaavat kootaan yhteen kokonaisuuteen. No miten sitten yleiskaavaa tehdään? Sitä tehdään yhteistyöllä. Ja meillä yleiskaavayksikössä vastataan virkamiesten osalta tästä yleiskaavan valmistelutyöstä. Meillä on tosiaankin suunnittelijoita, jotka hankkivat tietoa erilaisilla selvityksillä ja asiantuntijayhteistyöllä sekä keskustelemalla asukkaiden ja sidosryhmien kanssa. Ja jokaisella espoolaisella on mahdollisuus osallistua tähän keskusteluun yleiskaavasta. Jos virkamiehet tekevät tätä valmistelutyötä, kokoaa näitä yleiskaavan eri näkökulmia ja ratkaisuasioita, niin luottamushenkilöt hoitavat sitten päätöksenteon ja tätä kautta linjataan, mikä on Espoolle hyvä suunta ja miten kaupungin eri alueet voisivat kehittyä. Meillä yleiskaavatyö on suunniteltu 5-vuotiseksi prosessiksi. Olemme aika alkuvaiheessa. Meillä on viime syksynä valmisteltu yleiskaavan tavoitteita ja meillä on alkuvuodesta päätetty nämä nyt ja meillä on käynnistynyt yleiskaavan luonnoksen laadinta. Luonnoksen aikataulu etenee niin, että ensi vuoden puolella luonnosvalmistelu valmistuu ja kaavaluonnos tulee nähtäville päätöksenteon kautta. Seuraavalla valtuustokaudella niin yleiskaavatyötä jatketaan kaavaehdotuksen laadinnan muodossa ja sen jälkeen niin kaava hyväksytään valtuustossa. Sitten nämä yleiskaavan uudet tavoitteet. Tavoitteet on laadittu yleiskaavan laatimisen tueksi ja ne on tosiaankin niin hyväksytty kevään aikana kaupunginhallituksessa maaliskuun aikana. Ja nämä tavoitteet perustuu tosiaankin laajaan vuoropuheluun niin asukkaiden kuin päättäjienkin kesken. Asukkaiden näkökulmia on koottu pidemmän prosessin kautta tähän yleiskaavatyöhön ja kartoitettu kaupunkilaisten näkemyksiä. Meillä on ollut Mun Espoo kartalla kysely, jossa on asukkaiden näkemyksiä arjen ympäristöstä ja tulevaisuuden kehittämisideoista koottu karttapohjaisena. Ja siellä on tosiaankin ollut tuhansia vastaajia. Ennen yleiskaavatyön käynnistymistä meillä järjestettiin Meidän Espoo 2020 teemailtojen ja keskustelutilaisuuksien tapahtumasarja Espoon tulevaisuudesta ja tähän on osallistunut sekä kuntalaisia päättäjiä että asiantuntijoita. Ja syksyllä vielä niin yleiskaavatyön aloitusvaiheessa meillä oli 2 asukastilaisuutta tuolla Isossa Omenassa ja Sellon kirjastossa. Nyt tässä kohtaa voitte päivittää yhteytenne tuonne Mentikyselyyn ja kun käydään läpi näitä yleiskaavan tavoitteita, niin voitte tosiaankin niin vastata sitten siellä kysymyksiin, joita teillä on näitä tavoitteita tai tavoitteiden osalta. Eli kaupunginhallituksen päättämät yleiskaavan tavoitteet koostuvat 3 osasta. Kärjiksi on nostettu, miten Espoo suhtautuu ja varautuu kaupungin kasvuun, miten kehitetään kaupungin rakennetta ja miten vastataan Espoon ilmastotavoitteisiin. Ja miten toisaalta vaalitaan Espoon luonnonympäristöä ja kehittyvää kaupunkiympäristöä.
Tässä ensimmäinen kokonaisuus koskee tosiaankin kaupungin kasvua. Eli varaudutaan kaupungin kasvuun tulevaisuudessakin niin, että ohjataan uusi rakentaminen ensisijaisesti näille vahvoille joukkoliikennekäytäville, samalla kuitenkin huolehtien ajoneuvoliikenteen toimivuudesta ja sujuvuudesta. Meillä on Espoossa hyvin monipuolinen kaupunkirakenne asuinalueiden osalta. Meillä on 5 vahvaa kaupunkikeskusta, jossa on paljon kerrostaloalueen osia. Ja sitten meillä on vahvoja pientaloalueen osia, jotka tukeutuu tähän muuhun kaupunkirakenteeseen. Tulevaisuudessakin kaupunki kasvaa, on tärkeää, että meillä säilyy ja mahdollistetaan omaleimaisten asuinalueiden kehittyminen ja sopeutetaan se kehitys myöskin jo olemassa olevaan rakennuskantaan. Työn ja elinkeinoelämän sijoittuminen on kaupunkirakenteessa tärkeää ja espoolaisia vahvuuksia on meillä innovaatiokeskittymät ja toisaalta keskustan rakenne, josta juuri mainitsin, niin näiden kehittäminen, jotta myöskin palvelut ja monenlaiset työpaikkamahdollisuudet niin voisivat kehittyä nimenomaan keskustoihin tukeutuen. Olemme myöskin melko nuori kaupunki ja siinä mielessä niin kaupungin kasvun osalta on tärkeää huomioida, että kehitetään kaupunkia, historiaa ja kerroksellisuutta kuitenkin vaalien. Miten sitten Espoon kaupunkirakennetta kehitetään yleiskaavatyön kautta? Kehittämisen keskiöön nostetaan tavoitteissa poikittaiset joukkoliikenneverkon osat kuin myöskin pyöräilyn edellytykset. Ja toisena nostona on edelleen meidän tärkeä keskustarakenne, sen vetovoimaisuus ja toimintojen monipuolisuus. Ilmastotavoitteiden osalta yleiskaavatasolla eli kaupungin tasolla on tärkeää huolehtia hiilinieluista ja varastoista ilmastotyön osalta, kuin myöskin varautua siihen, että energiaratkaisut olisivat kestäviä myös jatkossa. Ja koska ilmastonmuutos on jo etenemässä, meidän on myöskin tunnistettava alueelliset ilmastonmuutoksen aiheuttamat riskit ja edistetään siihen sopeutumista. Ja viimeinen kokonaisuus, tämä espoolaisille tärkeä luonnonympäristö ja kehittyvä kaupunkiympäristö. Kaupungin tiivistyessä erityisesti kaupunkiympäristön käveltävyyteen ja viihtyisyyteen tulee kiinnittää huomioon ja sitä kehittää, kuin myöskin sitten turvata lähiluonto ja hyvin saavutettavat virkistysalueet. Ja siellä erityisesti meillä yleiskaavatyössä on aiheena nyt keskuspuiston rooli ja laajentaminen koko kaupungin tasolla. Ja toisaalta ilmastotyöhönkin liittyneenä tuetaan luonnon monimuotoisuuden vahvistumista ja Espoolle hyvin erityisluonteenomainen merellisyys ja vesistöjen merkitys niin kasvattaa roolia. Tässä on tosiaankin meidän tavoitteet. Mutta miten sitten voi osallistua? Meillä on yleiskaavan aineistot verkkosivuilla hyvin, eli meillä on taustatietoa ja ajankohtaista tietoa yleiskaavasta saatavilla, kuin myöskin sitten kaavan asiakirjat ja nähtävillä olot omissa osoitteissaan. Yleiskaavaprosessiin liittyy jo lainmukainen vuorovaikutusjärjestelmä, eli meillä yleiskaavaluonnoksen osalta nähtävilläoloaikana voidaan antaa virallinen mielipide yleiskaavaluonnoksesta ja sitten jäljempänä ehdotusvaiheessa muistutus. Me kuitenkin järjestämme koko prosessin ajan myös näiden virallisten vuorovaikutusvaiheiden lisäksi niin asukasvuorovaikutusta ja nimenomaan esimerkiksi näitä informaatiotilaisuuksia. Meillä on tänä keväänä järjestetty Espoonlahdessa ylipäätään maankäytön ja kaavoituksen alueellinen asukastilaisuus tuolla Espoonlahdessa. Ja me tulemme jatkamaan näitä tilaisuuksia syksyn aikana myös muilla suuralueilla.
Ja siellä myöskin niin yleiskaavoituksesta voi saada lisätietoa. Puheenvuoron saat päättää tilaisuuden. Ole hyvä. Kiitos. Omasta puolesta tosi paljon kiitos tästä paneutumisesta meidän yleiskaava-aiheeseen. Ja me tietenkin toivotaan, että tämä info on antanut teille hyvän päivityksen yleiskaavan etenemisestä ja meillä oli pääasiallisena sisältönä kertoa näistä yleiskaavan tavoitteista, jotka ohjaa nyt meidän tätä ensimmäistä suunnittelukierrosta. Ja tosiaankin niin me toivotaan, että te jatkossakin seuraatte työn etenemistä ja osallistutte sitten syksyllä näihin mahdollisiin alueellisiin asukastilaisuuksiin, joita järjestetään kaupunkisuunnittelun osalta. Ja yleiskaavan sitten se virallinen nähtävilläolo kaavaluonnoksen osalta niin ajoittuu ensi vuoden puolelle, jolloin sitten järjestetään omat asukastilaisuudet tämän vaiheen osalta ja silloin on mahdollisuus jättää sitten se oma mielipide kaavaluonnoksesta. Mutta iso kiitos tästä hyvästä keskustelusta ja osallistumisesta. Hei. Kiitos paljon ja oikein hyvää illan jatkoa kaikille.